Käy kaverilla tuuri, ota käteen luuri ja kysy, että mitä sille kuuluu. Kohta ihminen viikko. Nimeni on Kannu Harpo. Hyvää keskiviikkohuomenta kaikille. Tämän päivän haasteena ajattelin täräyttää ilmoille kilauta vanhalle kaverille. Ja nyt minä demonstroin sen. Hekkasella. No Kannu, terve. Harpon Kannu. Etkö muista? Yläasteella oltiin samalla luokalla. Monta vuotta oltiin. Hajotettiin se ikkunakin. Mukavia aikoja oli paljon. Mikä 500? Kohta ihminen viikko.